Mä rakastan syödä Subwayn ravintolassa. Mun lemppari on grillattu kana koko jyväleivällä. Se antaa energiaa koko treenipäivä. Treenin jälkeen mun valinta on meatballsubi-juustolla. Se on niin hyvää. Mun valinta on kanateriaki kaikilla kasviksilla. Salaattia, tomaattia, sipulia. Subwayn ravintoloista löydät myös urheilijalle sopivia vaihtoehtoja. Niin kuin raikas ja herkullinen. Subway Club. Subwayn ravintolat on urheilijoiden valinta. Ja Subwayn ravintolassa sinä valitset. Subway. Urheilijoiden virallinen ravintola ympäri maailman.